Joo, ja sit tää näppäimistö. Tää on niinku tyylikkyydeltään paljon komeempi, mitä noi, mitä tulee valmiina tietokoneiden mukana. Muodokkaat on näpäille. Tässä on törkeä hyvä näppäillä näitä tälle sen näin. Ja tässä on nää pikanäppäimiä, voi vaihtaa volyymeja ja kaikki on muita. Tää on aika yksinkertaisen näköinenkin, että... Ja sitten sopii, nää sormet menee sopivasti tohon, ettei tuu misklikkauksia, kun nää on muotoiltu näin, ettei paina vaikka kahta samaa aikaa, mitä norminäppäimistöllä kävis helpommin. Jep. Ja nää on nää siniset yksityiskohdat, mitä tähän on viimeistelty, tosi silmää miellyttäviä ja jaksaa käyttää samaa näppäimistöä pitkän aikaa. Tässä muuta on. Enteri on vähän muuttunut ja on tää aika uudenlainen tämmönen nykyajan malli. Joo, ja täältä löytyy jotain muuta lisää, mitä ei löydy siis norminäppäimistössä. Ei tiedetä kyllä mitä tarkoittaa, mutta... Play-napit ja skippinapit löytyy erikseen yläkulmasta. On hyvä tapa, jos kahtoo elokuvaa, jotta video voi skippailla ylimääräisiä. Niin ei tarvitse käyttää koko ajan hiirtä, kun löytyy täältä kaikki. Tää on aika hiljainen sille se, ettei oo kova ääni kuin näppäin. Niin ei vanhemmatkaan suutu, kun yöllä pelataan ja naputellaan näppäimistöä, niin ei suutu edes vanhemmat, kun on niin hiljainen.